Moro, moro katsojat ja tervetuloa videon pariin. Nyt pelataan Skywarsia ja tätä ei ole pyydetty niinku ei kauheasti mitään, kun mulla ei ole kauheasti kommentteja. Ja mä toivoisin, että Geometry Dash-videoihin laittaisitte mulle niitä tasoja, ne voisin pelata niitä sitten videoissa. Ois vähän hauskempaa kuin sitä minun sekoilua. Kuten ja hienommat tasot tois siellä. Ei oo pakko lähettää, mutta minä vaan niin toivoisin, että te lähettäisitte minulle jotain tasojen nimiä, sit minä voisin katsoa. Minä otan niitä vastaan, jos se ei oo tatulle. Tai jotain tämmöstä. Moikka! Vitsi, oliko se viimeinen pelaaja? Olipa lyhyt matsi. Me pelataan nyt kahta itse asiassa eri peliä. Mä en muista mikä näistä oli se kaikkein hyvin pakka. Minusta oli taas paikka. Joo, se on esimerkiksi tämä. Yksi pelaaja. Enempää ei näy. No, me pelataan tabletilla. Kai mä julkaisen sen videon, koska muista viime videot mä en päässyt julkaisua mitenkään. Mä tipun just tänne siivelle. Tää on hyvä paikka. Tää siivi. Armoreita. Laitetaan päälle. Tää on aina huono mappi, koska kaikki hyppää mun kimppuun aina. Kuka ei kyllä tunnista minua, kuka ei koskaan englantilainen ainakaan katso mun videoita, mutta hyvin suuri osa tappaa mut vaan niinku silleen, että muita ei oikein tapeta. Kun silleen, että nyt tapetaan toi tatu sitä PvP. Ei oo mun alustalla ketään. Se olisi vähän ei kun ei oo paremmat. Ne on aika yhtä hyvät. Miksi mä otin raakaa ruokaa? Ja villaa. Jostain please joku rautamiekka. Joku ihan huono rautamiekka. No ei rautamiekka huono. Rautamiekka on hyvä, mutta kyllä voi ottaa patoutumiekkakin. Kunhan on hyvä. Kunhan on hyvä ase, niin sit se kelpaa. Nää ei kyllä oo kauhean hyvät kamat, mutta Stone Sword. Onks täällä paljon damage? Jos on paremmat. Tommoset housut. Nahka. Noin. Nyt on haettu kaikki tavarat. Paitsi että täällä oli vielä nää 2 chestiä. Kulta näyttää paremmalta. Mut kultakypärää Skywarissa ei kuulu näyttää kyllä hyvältä, vaan siinä kuuluu tapella. Miksi se on hauska peli? Et siinä saa tapella. No musta se on kansasti airan kamu. Ei hitto, se pystyy ei kun ei pysty. Sori mun kiroilusta, mutta toinen aeromiekka. Eiku tämmönen kivimiekka. Mä en tiedä miksi mun nurmikko näyttää tosi mustalta. Täällä Minecraftissa. Tiedättekö mitä tuolla on sairaus chestei? Yhden kerran minä tapoin yhden jätkän, kun se tuli niitä chestei tänne hakemaan. Ja kysyin siltä, että ollaanko tiimi? Ja sitten se sanoi, että joo, ollaan vaan. Ja sitten kun se tuli tänne mun paikkaan, niin sitten se että mä tapoin sen. Koska minä luulin, että se oli joku ihme muu tyyppi. Voidaan luutata chestit rauhassa. Ai mulla olikin jo airon. Hetkinen. Kai taas joku tyyppi. Hitto jos tuli.
Eikä hittoa edelleenkään kironnut. Mulla on Iron Bootsit. Ja aina vien niin. Vihaan tätä chestia luuttamista, kun niitä ei saa suoraan. Niin kuin sillä, että pysyy siitä. Ei siis keep inventorilla silleen, ei mutta silleen toisenlaisesta. Lähde sä pako! Se itse asiassa, tiedättekö mikä olisi kaikkein paras ajatus? Kukaan ei ainakaan tuu pääse tänne. Hei, laita siihen rappu sille tatu. Oh shit. Nyt tulee sattumaan sit niitä, jotka tulee. Se meni minulle. Liiankin. Noi. No niin. Nyt se ei ainakaan päällä. Ja jos sulle tulee sattumaan aina. Hehe. Sinua tulee sattumaan aina. Sori tosta mun velleilystä. Very sorry. Nyt se ei ainakaan ikinä päästä. Joo, eikä se ole luultavasti edes suomalainen. Sitä ei tarvitse päästä. Suomalaiset on aina rehellisiä. Vain suomalaiset päästetään tänne. Uskokaa se. Ja nyt se ei pääse tänne, koska se on englantilainen. No en mä voi sanoa, että se on englantilainen. Suomalainen se ei ainakaan. No niin. Nyt kukaan ei pääse. Paitsi mä. Kun minä täällä tulen aina pysymään. Taisi kuolla. Ei kuollut. Ei se uskalla. Pitäisikö me etsi häippästä? Ei jumala. Niin Skywarsia ei voi craftata. Ei nyt jos se tulee tosta. Mene nyt sinne laavaan. Mites me oikeasti vedän tosta? No niin, Romswordi. Et. Kuole. Ei. Ei, mä kuolin toiseksi viimpaksi. Ei. Ei. You know. No. Eiköhän tää päivän Skywars-video ollut tässä näin. Ja muista ehdottomasti painasta tykkäysnappia, jos tykkäsit videosta. Se on seuraavaan videoon asti. Siis
Moro.